jalka. Ei kun ottelu. Sä johdat ylivoimaisesti. Oli hyvä, että otit alun kevyesti. Joo, mä ajattelin, että mä kytsitään eka erään. Hyvä. Et mä annan väärän kuvan kaverille. Tää. Noin. Piristystä vähän. Joo, se tekee hyvää oikein. Eiks teekin? Noin. Tuli niinku viileempi vähän. Hyvä. Niin oli tarkoitus. Selvä. Ota välineet mukaan. Hei, älä mene. Älä mene vielä. Siinä. Noin. Hyvä. Kippuun, sammakko! Kippuun! Hyppä kippuun, sammakko! Mitä mä nyt teen? Hyppä sen niskaan! Hyppä niskaan! Siitä vaan! Varaa mä tuun nyt! Hyppä sammakko! Kaikki on jo kotona, herää. Kaikki on jo kotona, meidänkin pitää lähteä. Noin, ylös vaan. En mä jaksa enää. Kotkista. En minä ottele enää. Käännetään naamari toisinpäin. En minä ottele enää yhtään. Ei tarvitse enää tänään. No niin. Mennään me heitään vielä viimeiseen ratikkaan. Ei, mulla on kuukausikorttia mukaan. No mä piffaan, tule nyt. Mä pidän. Älä putu. En mä. Kuljetamme vain sylikoiria. Sitten mä vaan. Puilla taakse vähän. Okei. Hei, kot tulee taksi. Joo. Huippa. Haluatko jäätelö? Joo, mansikka. Yksi mansikka jäätelö. Hubert! Hubert!
rauhallisesti vaan. Hei, koti hämöttää jo tuolla. Näetkö? Kyllä. Iltakin jo hämöttää. Se on varmaan hymyilevä huupi. Täällä on teille vieras. Vai niin, täällähän te olettekin. Ja mikä paikka? So, musta on, go on. So, musta, go on. Johtaja Shytton, Sexton yhtymät. Shytton, Sexton yhtymät. Teemmekö sopimuksen? Tehdään vaan. Niin mistä? Mistä? Mistä kyllä kaveri? Varmasti parhaimmat koomikot vuosikymmeneen. Oi, mikä ottelu, mikä ottelu. Naamioitu, sammakko ja hymyilevä huumen. Sehän on aivan loistava idea. Ei kyllä te varmasti olette aivan suuremmoisia showmiehiä kuin kukin. Joo, me kyllä sovimme soihin oikein hyvin. Joo, niin kyllä. Joo, niin ja sellaisia minä juuri tarvitsen nyt heti ravintolani floor showhin. Me näin sattuvalta teidän ottelun ja me päätin heti. Tuossa he ovat. Minä ajattelin ja sanoin kaverille tuossa kotimatkalla ja sanoin, että et jos joku meidät nyt näkee, niin kyllä se heti sanoo, että siinä ne nyt ovat. Joo, siinä ne nyt ovat. Nyt ovat niin. Saako sitä paljon rahaa? Saa. Ja tuleeko sitä kuveja lehteen? Totta kai sanoo jänki. Juu. No niin. Tämä nyt on teidän avajaisnumeronne. Muistakaa, selvä artikulaatio. Kyllä, selvä artikulaatio. Jokainen sana esiin. Älkää unohtako välimerkkiä. Ai välimerkki. Välimerkki täytyy muistaa. Siis välimerkki. Muista välimerkki. Rakkaat naiset, arvoisa yleisö, voi hyvät ihmiset. Tänä iltana minun on ilo yllättää teidät syksyn show. Lullaby of Birdland, säveltänyt Georgi Searing, suomenkieliset sanat taukki, saukki. Lullaby of Birdland, säveltänyt pilkku, mulle soi, kuiskaten. Piste. Silloin sanat kauniit, kuiskatut kuulla mä voin, voin. Vaiti vain unelmoin. Piste. Lullaby of Birdland.